Yksi arvotushan on tässä vielä, kun me tätä kenttäryhmitystä nyt nähdään, vaikka meillä avauskoukopalon tiedossa on se, että miten nyt sitten ensimmäisessä sarjapelissä Mika Lindrosin lähdön jälkeen, niin toi toppari tai puolustuslinja ylipäänsä rakennetaan. Onko sulla arvauksia? Nyt on viimeiset hetket arvailla. Itse asiassa just kuulin tuossa ennen tässä peliä ihan 10 minuuttia sitten, että itse Alanen ottaa nyt sitten Mika Lindrosin paikan tuossa Rahkolan rinnalla. Ja tämä tarkoittaa sitä, että Werner Uimonen siirtyy tuonne oikein laitapakiksi. Hänelle sinänsä tuttu paikka tätä kautta, kun tulla sinne TPS:n kuviottu. Se ihan hienosti siinä laidalla tuli. Tuuraa siinä sitten just sen rasvaa ekan puolen keskellä. Pikkasen sekavien vaiheiden jälkeen pallo palautuu Eetu Rahkolalle saakka. Pelaajalla tosiaan on iso vastuu myös tuota pelin avauksesta ollut alkukaudella. Saa nähdä sitten, miten palollisesti taitava Tuomas Alanen, kun pelaa tuossa hänen toppariparina. Se on kaksikin nyt oikeastaan pelin avaamiseen, mun ymmärtääkseni hyvin kykenevä se toppari. Nyt lähtee todella hyvä pallo. Siellä ollaan läpi ja pallo on maalissa! Aivan loistava, just kun puhuttiin tästä topparin pelin avaamista, sieltä lähtee valtavan tarkka, auringon tarkka pystysyöttö. Ja pallo on maalissa. Oli upea viimeistely vielä Niklas Kalatsevilta tuohon pitkään Eetu Rahkola, kun syötöä. Tuliko se Tuomas Alaselta? Aivan upea. Kyllä se on Rahkolan. Rahkola sai tosiaan pallon tota pienen pomputtelun jälkeen tuossa omalla puolustusalueella. Laitto siitä tuommoisen, mitä mä sanoisin, 40 metrin oikean jalan valtavan tarkan pyytisöitä. Kalatsev rintas läpi boksiin oikealta. Laitto pallon nätisti takanurkkaan. Joo, pikkasen mua yllättää se, että Loiski ei ole tosiaan lähtenyt silloin, kun pallo on jyrätillä tuolla omalla puolustusalueella niin kovinkaan aktiiviseen prässiin, niin kuin monet täällä Pyynikillä lähtee. Oikeastaan päinvastoin. Ainakin toistaiseksi. Tokihan se, että tilanne voi vielä näitäkin osin muuttua. Sitten tulee jälleen Kalatsevin laukaus. Se menee suoraan maaliin! Ei tuo paitsoja, onko se jälleen Tuomas Alanen, herranjestas sen. Onko siellä Alanen jatkamassa lukulla? On tosiaan, siinä oli toi tolppa edessä. Siellä oli mies siis tolpan takana. Kyllä joo, kyllä se Tuomas Alanen jälleen kerran on ja tutulla tähystys paikallaan. Sieltä siivoaa pallon verkon perukuille. Tää on aikamoinen maalitykki tää Tuomas Alanen. Oras pääsee kääntymään. Oksissa pallo jää siihen pyörimään. Savilainen pääsee tykittämään. Hyvä torjunta! Ja siitä pääsee jatkamaan paluuta Riku Oras pallon maaliin 3-0. Siinä on Raksella helppo työ. Savilainen rimpuilee hienosti itsensä vapaus tuolla päädyssä. Mäkinen torjuu hänen laukauksensa. Oras laittaa karat maaliin. 3-0. Siis tää on taas sitä, paine on vaan niin kova yksinkertaisesti, että tilanteita tulee. Ja nyt sitten hienosti pystyttiin pitämään. Savinainen piti pallon siellä boksia tilanteen käynnissä ja löysi sitten Oraksen tuolta maaliedustalta. Ja tollakin 3-0. Onko vähän reilu puoli tuntia, just yli puoli tuntia pelattu, niin kyllä tällä menolla tosiaan ne lukema nyt tulee, mitä tässä huumoillaan. Että antaa mennä vaan, kun kulkee. Joo, tää on hieno juttu. Kalatsevin keskitysluukulle Alanen, Rahkola. Niin se on tosiaan molemmat topparit monesti näissä erikoistilanteissa. Rupesin nyt oikein katsomaan ajatuksella, että siellä on se sekä Rahkola että Alanen suunnilleen ylimpinä miehinä, että sittenhän tässä kaventaa noin laitapuolustajat tässä tapauksessa sitten, että on keskelle puolustamaan. Että aika monipuolista hyökkäämistäkin. United ei näytä vaihtoja tekevän tähän toisen puolen alkuun. Sen sijaan Loiskelta tuosta hölkytteli äsken, niin kuin varmaan näitte kuvassa, niin sisään kaksi uutta kaveria, eli 13 on Jesse Salminen ja 23 Marko Hakala, eli valmennusjohto Jukka Salminen, Joonas Salminen ja Henry Hanhisalo, niin reagoivat nyt sitten tällä tavalla ainakin tähän. Juho Mäkiniemi sinne astelee tätä antamaan. Hetkeen mä vähän säädän tätä meidän monitoria. Puhu Joonas jotain. Tuo siellä tuli Loiskeen maali heti. No niin, heti kun mä aloin säätää tässä. Ei tää peli nyt niin selvä on heti, että se on ensimmäinen toisaalta ehkä auista kohti suuntautunut veto tosta maali edustalta. Siinä kaveri pääs jatkaa ja peli on 3-1. Joo, näin on. Matius häviää tämän pallon Rahkolalle. Rahkola tulee oikein aikaisemmin siihen. Oras saa pallon uudestaan. Kalatsev. Lehti saa hyvän kuvion
seurauksena Oraksesta paljon takaisin. Ja lajistelijaa syötte tulion jälkeen. Niklas Kalatse pääsee tällä kertaa sitten viimeistelemään. Tällä kertaa Kalatse ei osallistu tähän syöttökuvioon. Hän on siinä viimeisenä lenkkinä, sijoittaa tyynen viileesti oikealla jalalla pallon takanurkkaan. Kylläpä se tällainenkin kuitti tähän käy. Tehtiin pelaamalla kyllä aivan uskomaton maali. Jälleen pallo liikkuu nopeasti. Tässä on niin paljon tätä Tuomas Lehden käsialaa. Nyt hän käyttää ne rikvorasta seinänä. Pääsee itse siitä heittämään tosen pienen syötön sinne Kalatseville tuon keskelle. Ja Kalatsevilta tarkkaakin tarkempi viimeistely takanurkkaan. Totta kai oli ikävä takaisku se toisen pelin kotitappio, että Heti sai sen 3 pinnan johdon siitä palloirrot siinä keskinäisessä ja ovat sen jälkeen jatkaneet kyllä todella vakuuttavaa menoa, mutta niin kauan kuin pelejä riittää, niin kaikkea voi tapahtua, että Äkiniemen laukaus pomppii sitten maaliin. Toinen erikoistilainen maali sitten, että se pomppii vaan sitten, menikö puolustajan kautta omiin, että en aivan tarkkaan. Jostain tuo Mäkiniemen laukaus otti kimmokkeen juuri ennen Juuso Aavista. Sehän tuli aika lailla kohti, mutta se sen verran muutti suuntaa. Olisiko osunut Tuomas alaseen peräti? Täällä kuulutettiin katsojan määrä. Paljonko se oli? 243. 243 katsojaa tänne arki-iltana. Ihan mukava määrä tullut. Fennone! Fennone liiruttaa pallon vähän onnekkaasti etunurkasta sisään. Siinähän joka onnekkaasti saa ensin pallon pysymään hallussaan ja pikkasen onnekkaasti myös sinne verkon perukoille pomppii. Mäkinen odottaa jotain aivan muuta tässä tilanteessa. Hän horjahtaa pois siitä etukulmasta ja pallo on maalissa ja nyt tämä peli on selvä. 5-2. Kiva nähdä Otto Pitkänen nyt edes lyhyesti kentällä. Pitkänenkin on jäänyt vaihtomiehen rooliin tässä. Mitä ajatuksia herättää? Hän on ollut erinomainen tässä männäkausilla ja kuuluu kannattajien suosikeihin. Kyllä, ja nähtiin siellä niin kuin Kupinkin ottelussa, kuinka hän loistavasti pärjää myös TPS:ää vastaan, että kilpailu on tämänkin monesti sanonut, on kovaa. Myös siellä nyt Uimonen! Valtterilla on nyt paikka ja sinnehän se laittaa! Onpa hieno juttu, että Valtteri Uimonenkin nyt osuu. Tämän hän viimeistelee. Hyviä yrityksiä häneltä on nähty aiemmin ja nyt kun hän saa tämmöisen aivan A1-luokan paikan, niin ei hän sitä käyttämättä jätä. Hän liruttaa vasemmalla pallon maaliin. Valtto hyvin sijoittaa ja katsoa ja nyt tuli sit palkinto näistä. Monta kertaa yritti tässäkin pelissä maalia ja lähemmäksi pääsi ja nyt se palkinto sitten tuli. Että nythän nämä numerot repes sitten kunnolla. Savinainen taistelee hyvin siellä sivurajallaan. Saa sitten vähän ilkoille turhan kopautuksen takapäin ja tähän peli myös loppuu. 6-2 voittoon. Yletin murskaa. Hyvän alkukauden pelanneen Sääksärven loiskeen kokonaisuutena arvioiden kuitenkin hyvin vakuuttavalla esityksellä. 6-2. Todellakin, että jos tämä tilanne jatkuu samanlaiselta, palloirokin jatkaa voittokulkua, niin kyllä nämä on semmoisia otteluita, että ne pitää voittaa, että kannassa pysytään. Ja toki tähän nyt tulee vielä se Reachers Cupin ottelu, mistä puhuttiin sitä Seinäjoen Sisua vastaan. Niin siitä on vielä 3. voitto, niin kesähän näyttää aukeavan aika kivasti Tampereen Unitedille.